Oli tarkoitus olla pelkkä oikeudenkäynti, mutta kun sisään asteli yksinhuoltaja isä kuluneessa sotilastakissa ja entisen elämän mitaleissa, tuomari nauroi ja koko sali nauroi mukana. Mitä seuraavaksi tapahtui, sitä kukaan ei osannut odottaa. Ennen kuin aloitamme, jos uskotte tarinoihin, jotka kunnioittavat hiljaista rohkeutta, menetettyä ihmisarvoa ja totuuden voimaa, kutsumme teidät tilaamaan Soul Moment-tarinan. Tukenne auttaa pitämään nämä voimakkaat hetket elossa. Nyt aloitetaan. Northwoodin piirikunnan oikeustalo seisoi kuin unohdettu jäänne. Sen kivipilarit olivat sään kuluttamia, messuinen nimikyltti oli himmentynyt vuosikymmenten auringosta ja sateesta. Sinä kylmänä keskiviikkoaamuna pakkanen roikkui vielä ikkunoiden kulmissa, kun Benjamin Dawson työnsi hellästi puisen oven auki ja astui sisään. 11-vuotiaan poikansa Ethanin kanssa Benillä oli yllään vanha olivinvihreä sotilaspalvelustakki, ei esittelemistä varten, vaan koska se oli ainoa lämmin vaate, joka hänellä oli ja joka vielä sopi. Hiipuneet paikat ja muutamat himmeät mitalit roikkuivat vasemmassa rintataskussa, eivät ylpeyden vaan muiston vuoksi. Hän käveli hiljaisella päättäväisyydellä, pää pystyssä, mutta nöyränä kuin mies, joka oli kantanut taakkoja raskaampia kuin useimmat pystyivät kuvitella, ja oli jo kauan sitten lopettanut maailman suosion osoitusten tarvitsemisen. Oikeussali oli jo puoliksi täynnä. Loisteputkivalot surisivat yläpuolella valaisten rivistön penkin kaltaisia penkkejä. Vasemmalla oli kirjaaja, vartija nojasi taaksepäin tuolissaan, ja tuomari Trent Albertson istui kuin haukka heidän kaikkien yläpuolella. Trent Albertson, keski 60-vuotias, jäntevä leuka, puki mustan kaapunsa kuin haarniskan. Hän oli toiminut tuomarina lähes 2 vuosikymmentä ja piti itseään enemmän järjestyksen vartijana kuin oikeuden etsijänä. Hänelle tehokkuus oli hyve ja nöyryys heikkous, johon hänellä ei ollut varaa. Ben käveli syytetyn pöydän luo, ohjaten hellästi Ethan poikaansa kättään pojan selällä. Ethan, laiha ja ujo, puristi syliään vasten kansiota, jossa oli piirros lipusta, jonka hän oli tehnyt koulua varten. Hänen suuret silmänsä tarkastelivat hermostuneesti huonetta. Heidän tapauksensa oli pieni, liikenneonnettomuus. Ben oli väistänyt hirveää ja osunut pysäköityyn sedaniin ruokakaupan ulkopuolella. Kukaan ei loukkaantunut, mutta sen sijaan, että hän olisi maksanut sakkoa, johon hänellä ei ollut varaa, Ben oli päättänyt ilmestyä oikeuteen ja pyytää armoa, edustaen itseään. Kaikki ylös, vartija huusi. Tuomari Albertson astui sisään sivuovesta, kaapunsa laahaten kuin viitta hänen takanaan. Kun hän istui ja korjasi lasejaan, hänen silmänsä osuivat Beniini. Hänen katseensa viipyi miehen kasvoilla, vaan hänen mitaleissaan. Albertsonin huulet vääntyivät. Herra Dawson, hän sanoi, ääni vahvistettuna yläpuolella olevan mikrofonin avulla. Arvostamme, että pukeuduitte tilaisuuden mukaan, mutta tämä ei ole naamiaisjuhla. Muutama naurun pyrskähdys nousi lehtereiltä. Ben ei värähtänytkään. Hän vain nyökkäsi ja puhui rauhallisesti. Tämä on palvelupukuni, arvon tuomari. Se on ainoa jäljellä oleva, joka vielä sopii. Albertson kohotti epäilevän kulmakarvan, nojaten eteenpäin. Ovatko ne mitalit todellisia? Huone oli hetken hiljaa. Ethan katsoi isänsä hämmentyneenä. Benin vastaus tuli hitaasti. Mitattu, ei puolusteleva, vaan syvemmällä olevan perustuva. Ne myönnettiin paikoissa, jotka useimmat ihmiset yrittävät unohtaa. Arvon tuomari, Albertson sylkäisi. Niin varmaan, ja oletan, että teillä on myös mitali kunniasta sukkanauhanne sisällä. Naurua kovemmin tällä kertaa. Muutama katsoja hörähti, jopa vartija virnisti. Ethanin pienet kasvot punastuivat. Hän veti Benin hihaa. Isi. Ben laski rauhoittavan käden poikansa päälle ja kuiskasi juuri tarpeeksi kovalla äänellä, että tämä kuuli. Anna heidän nauraa, poika. Totuus ei tarvitse suosionosoituksia. Claire Donovan, julkinen puolustaja, joka istui 2 riviä takana, jäykistyi. Hän oli nähnyt monia syytettyjä, joita oli kohdeltu epäkunnioittavasti oikeudessa, varsinkin köyhiä. Mutta jokin tässä tuntui erilaiselta. Hän siristi silmiään Benin olkapään kohdalla huomaten haalean tunnuskuvan kankaan kulumisen alla, pienen kotkan, joka tarttui miekkaan. Hänen silmänsä laajenivat. Albertson selvensi dramaattisesti kurkkuaan. No niin, herra Dawson, hän sanoi napauttaen nuijaansa puuta vasten kerran. Aloitumme, ja poistakaa ystävällisesti se takki ennen kuin jatkamme. En halua häiriötekijöitä oikeussaliini. Ben ei liikkunut.
Arvon tuomari, hän sanoi kunnioittavasti. Se ei ole huomion kiinnittämiseksi. Se on ainoa, mikä on lämmin. Tulimme tänne bussilla tänä aamuna. Ulkona on 1 astetta. Albertson nojasi taaksepäin tuolissaan ärtyneenä. Olette oikeussalin käyttäytymissääntöjen rikkomisesta. Claire nousi nyt, keskeyttäen varovasti. Arvon tuomari, kaikella kunnioituksella ei ole lakia, joka kieltäisi syytettyä käyttämästä sotilaspukua oikeudessa. Jos mikään, Albertson keskeytti hänet kohotetulla kämmenellä. Neiti Donovan, ette ole tämän miehen asianajaja. Ei, sir, Claire vastasi, mutta jonkun pitäisi olla. Ben kääntyi häntä kohti antaen heikon kiitollisuuden hymyn, mutta pudisti päätään. Arvostan sitä, rouva, mutta puhun puolestani. Albertson kääntyi takaisin Beniini, selvästi ärtyneenä uhmasta tai siitä, mitä hän piti sellaisena. Olkoon sitten pöytäkirja merkittynä, että tämä oikeus on pannut merkille syytetyn sopimattoman vaatetuksen ja häiriön. Ethan puristi nyrkkinsä. Hänen isänsä oli opettanut hänelle, että ihmisarvo ei ollut ylpeältä näyttämistä. Se oli suorassa seisomista, kun muut yrittivät saada sinut tuntemaan itsesi pieneksi. Ben ei sanonut enempää. Hän vain suoristi ryhtinsä, kädet hellästi yhdessä, kuin sotilas odottaen käskyä, jonka hän jo tiesi pystyvänsä hoitamaan. Lyhyen hetken ajan oikeussali oli hiljaa, ei kunnioituksesta, vaan hämmennyksestä. He eivät tienneet, mitä tehdä miehen kanssa, joka kieltäytyi anelemasta, joka ei hyökännyt, joka ei taipunut. Ja ehkä he eivät aivan tienneet, mitä tehdä pojan silmien ilmeellä. Sekoitus pelkoa, ihailua ja jotain aivan muuta, horjumatonta uskoa. Claire istui hitaasti takaisin, silmänsä yhä tunnuskuvassa. Hän ei uskonut sattumiin, ja jokin Benjamin Dawsonissa raapi hänen mielensä takaosaa kuin muisto, joka kieltäytyi unohtamasta. Ylhäällä penkillä tuomari Albertson selasi luetteloaan, jo kyllästynyt. Mutta pyörät olivat alkaneet pyöriä, ei oikeussalissa, vaan kaukana sen ulkopuolella, eikä kukaan, ei edes tuomari nuijalla ja irvistyksellä, voinut pysäyttää sitä, mikä oli tulossa seuraavaksi. Oikeussalin kello tikitti hieman yli 10:03. Tuomari Trent Albertson nojautui hieman taaksepäin tuolissaan, silmät kaventuen. Hänen aiempi ärsyyntymisensä oli vain syventynyt. Jokin Benjamin Dawsonin rauhallisessa uhmassa. Hänen haluttomuutensa pelata häpeäpeliä ärsytti Albertsonia. Hän oli nähnyt ylimielisyyttä oikeussalissaan ennenkin, mutta ei koskaan näin hiljaisessa, harkitussa muodossa. Albertson ei tiennyt, mitä siitä ajatella, ja se epäilytti häntä. Hän nojautui eteenpäin ja puhui tekaistun auktoriteetin terävällä sävyllä, joka oli naamioitu oikeudelliseksi muodollisuudeksi. Herra Dawson, hän sanoi, ääni kaikuen hiljaisessa oikeussalissa, teille on annettu ohje poistaa sotilastakkinne. Tämä oikeus ei salli teatteria. Ben istui suorassa, tyynenä. Kunnioittavasti arvon tuomari, olen selittänyt, ettei tämä takki ole teatteria varten. Se on lämpöä varten, ja käytin sitä tänään, kuten minä muinakin päivinä kunnioittain. Albertson kohotti leukaa. Kunnioitus. Vahvistamattomien mitalien käyttäminen oikeussalissa ei ole kunnioitusta. Se on lähellä tekeytymistä. Tiedättehän, että se on liittovaltion rikos. Muutama kuiskailu nousi takariveiltä. Ethan värähti. Benin ääni pysyi tasaisena. En tekeydy keneksikään, sir. Nämä mitalit on minulle annettu. En käytä niitä todistaakseni mitään, vaan koska ne muistuttavat minua niistä, jotka eivät selvinneet kotiin. Albertson nojautui taaksepäin, selvästi nauttien kasvavasta jännityksestä. Odotatteko tämän oikeuden uskovan, etten odota mitään, Ben sanoi hiljaa. Tulin tänne ratkaisemaan liikennerikkomuksen, en väittelemään menneisyydestä. Mutta Albertson ei ollut valmis antamaan periksi. Ei nyt, ei silloin kun huone katsoi. Ei silloin kun mies uskalsi haastaa hänen auktoriteettinsa sivistyneisyydellä pelon sijaan. Joko poistatte takkine, herra Dawson, Albertson sanoi, tai pidätän teidät oikeuden halveksumisesta. Muutama pää kääntyi. Joku päästi hiljaisen ähkäisyn. Vartija siirtyi epämukavasti. Ethanin pieni käsi ylsi ja veti isänsä hihaa. Ben katsoi poikaansa, sitten takaisin tuomariin ja sitten harkitulla huolellisuudella hän nousi seisomaan. Hän avasi oliivinvihreän takin napit hitaasti, ei uhmakkaasti, vaan harkitusti. Jokainen nappi kuulosti kovemmalta kuin edellinen. Raskas hiljainen protesti huokasi nöyryytystä vastaan, joka tapahtui. Hän taittoi takin siististi, mitalit sisäänpäin ja asetti sen pöydälle viereensä.
Sen alla hänellä oli haalistunut harmaan napillinen paita ja hieman liian suuret housut. Albertson virnisti. Paljon parempi. Nyt voimme jatkaa kuin sivistyneet ihmiset. Ethan nousi yhtäkkiä ylös. Poikaääni tärisi, ei vihasta, vaan sydänsurusta. Isäni on sivistynyt, hän sanoi. Hän on hyveellisempi kuin kukaan, jonka olen koskaan tavannut. Huone jäätyi. Albertsonin nuija iski kovalla tömähdyksellä. Istu alas, nuori mies. Ethan kääntyi tuomaria kohti, mutta ennen kuin hän ehti sanoa enempää, Ben ojensi hellästi, asettaen rauhoittavan käden poikansa olkapäälle. Ethan, hän sanoi pehmeästi, se on okei. Mutta se ei ole, Ethan kuiskasi, tuskin pidätellen kyyneliä. Et tehnyt mitään väärää. Ben polvistui hänen viereensä, silmä silmään, ääni hiljainen, mutta vakaa. Poika, joskus ihmiset sanovat asioita, joita he eivät ymmärrä. Mutta jos annamme heidän vihansa varastaa rauhamme, silloin he voittavat kahdesti. Claire Donovan istui jähmettyneenä oikeussalin takaosassa, sydän kiristyen rinnassaan. Tämä ei ollut vain toinen pienituloisten syytetty, joka yritti selvitä sakoista. Tässä tapahtui jotain syvempää, jotain, joka tuoksui totuudelta, haudattuna ylpeyden ja hiljaisuuden alle. Albertson selvensi kurkkuaan, ilmiselvästi ärtyneenä siitä, että hänen valtansa oli hetkeksi jäänyt isän armosta varjoon. Herra Dawson, hän sanoi kovasti, teille on nyt langetettu oikeuden halveksuminen häiriön aiheuttamisesta. $500 sakko määrätään välittömästi. Claire nousi äkillisesti. Arvon tuomari. Albertson kohotti kättä vaientaakseen hänet. Ette ole hänen asianajajansa. Kyllä, sir, hän vastasi, ääni vakaa, mutta pyydän saada ryhtyä sellaiseksi ilmaiseksi. Välittömästi. Albertson kurtisti kulmiaan, mutta ei pysäyttänyt häntä. Ben katsoi yllättyneenä. Claire käveli puolustusyhteyteen, seisoen hänen vieressään. Jos sallitte minun auttaa herra Dawsonia, hän sanoi hellästi. Olisin kunnia. Ben epäröi, sitten nyökkäsi hieman. Kiitos, rouva. Ethan istui hiljaa alas, puristaen takkiaan, jonka hänen isänsä oli taitellut. Hänen pienet kätensä kulkivat kankaan alla olevien mitalien päällä, ikään kuin suojellen niitä maailman katseelta. Claire kääntyi takaisin Albertsonia kohti. Arvon tuomari, esitän vastalauseen halveksumistuomiota vastaan. Syytetty pysyi koko ajan kunnioittavana. Hänen poikansa puhui asian ulkopuolelta, ei hän. Pöytäkirja heijastaa sitä. Albertsonin leuka kiristyi. Hän ei pitänyt haastamisesta, etenkään 30-vuotiaalta naiselta, jonka ääni kantoi enemmän painoa kuin hänen nuijansa sillä hetkellä. Merkitty, hän sanoi tiukasti, mutta sakko pysyy. Ben huokaisi, äänensä tyyni. Arvon tuomari, olen maksanut korkeampia hintoja vähemmän oikeudenmukaisista syistä. Tämän maksan seisten. Oikeussali hiljeni. Jopa valojen surina tuntui vaimentuvan. Claire kääntyi hänen puoleensa, epävarmana. Pitäisikö hänen puhua vai antaa sanojensa painon asettua? Ethan katsoi ylös takin kasvoista, nyt yhä. Hänen sylissään oli pieni laminoitu kuva hänen isästään univormussa, otettu kauan sitten, kun maailma vielä kohteli hänen isäänsä kuin sankaria, ei kuin haittaa. Hän katsoi tuomariin nuorilla silmillä, joissa ei ollut vihaa, vaan pettymystä, sellaista, joka haavoitti syvemmältä. Hän ei sanonut enempää sinä päivänä. Eikä Benkään. Ja heidän hiljaisuudessaan he kantoivat enemmän totuutta kuin kukaan muu siinä huoneessa olisi voinut sanoa ääneen. Nuijan ääni kaikui oikeussalissa kuin ovi, joka lyötiin kiinni oikeudenmukaisuudelta. Herra Dawson, tuomari Trent Albertson sanoi, korjaten lasejaan teeskennellyllä huokauksella, tämä oikeus julistaa teidät halveksumistapauksesta. $500 sakko määrätään välittömästi. Maksamatta jättäminen johtaa pidätykseen, kunnes maksu on suoritettu. Kirjaaja kirjoitti sanat mekaanisesti. Hänen sormensa liikkuivat nopeammin kuin hänen ilmeensä pystyi käsittelemään absurdiutta. Benjamin Dawson seisoi liikkumatta. Hän ei nostanut ääntään eikä protestoinut. Hänen kantamansa hiljaisuus oli painava, hiljaisuus, joka tuli miesten näkemisestä hänen vieressään kaatuvan ilman ääntä. Ethanin pieni käsi tarttui hänen isänsä paidan hihaan. Isi, hän kuiskasi, meillä ei ole niin paljon rahaa. Ben hymyili heikosti, sellaista hymyä, joka ei ollut iloa, vaan vakaumusta. Tiedän, poika, hän kääntyi penkkiä kohti. Arvon tuomari, kunnioitan tämän oikeuden auktoriteettia. Pyydän vain, että pöytäkirja heijastaa,
ettei tarkoitukseni ollut koskaan aiheuttaa häiriötä tai epäkunnioitusta. Albertson heilautti halveksivasti kättään. Tarkoitus on merkityksetön. Seuraus on se, mikä on tärkeää. Tämä oikeus ei siedä mahtailua, etenkään miehiltä, jotka piiloutuvat lainatun kunnian taakse. Sanat leijuivat ilmassa kuin myrkky. Ben otti hitaan henkäyksen, hänen silmänsä lukittuina tuomarin silmiin. Lainattu kunnia, hän toisti hiljaa. Luulitteko noiden mitalien olleen lainattuja? Tuomari ei vastannut. Olen haudannut miehiä, jotka ansaitsivat vähemmän tunnustusta kuin minä. Ben jatkoi, äänensä matala ja vakaa. Ja he antaisivat mitä tahansa ollakseen täällä sen sijaan, että makaavat taitetun lipun alla. Hetken ajan, juuri kun edes Albertsonin itseluottamuksen naamio murtui, hän siirtyi epämukavasti istuimellaan. Mutta ylpeys oli voimakas asia. Se ei antanut hänen antaa periksi. Herra Dawson, hän sanoi terävästi, liikutte hyvin lähellä toista syytettä. Haluatteko viettää yön sellissä? Ben piti katsettaan hetken, sitten katsoi pois. Ei, arvon tuomari. Claire Donovan vieressä seisten puristi kynäänsä, kunnes hänen rystysensä menivät valkoisiksi. Hän oli puolustanut satoja tapauksia, monia toivottomia, mutta hän ei ollut koskaan nähnyt hiljaisen ihmisarvon provosoida niin paljon julmuutta. Hän nojautui lähemmäs, kuiskaten, anna minun valittaa halveksumisesta. Se on menettelytapavirhe. Et ansaitse tätä. Ben pudisti päätään kevyesti. Älä tuhlaa hengitystäsi ylpeyteen, neiti Donovan. Tämä on hänen oikeussalinsa. Ethan veti jälleen isänsä hihaa. Hänen äänensä tärisi. Miksi hän on niin ilkeä? Isi, Ben kyyristyi hieman, jotta hänen poikansa kuulisi hänet nostamatta ääntään. Koska poika, jotkut ihmiset sekoittavat vallan kunnioitukseen, mutta ne eivät ole sama asia. Albertsonin nuija iski jälleen. Ja enemmänkin palauttaakseen kontrollin kuin antaakseen käskyn. Tarpeeksi kuiskimista. Olette tuhlanneet tämän oikeuden aikaa tarpeeksi. Vartija astui eteenpäin. Claire nousi, äänenpaino yhä ammattimainen, mutta selkeällä vakaumuksella. Arvon tuomari, jätän liikkeen keskeyttääkseni halveksumisen rangaistus ennen tarkistusta. Syytetyn käytös ei ole täyttänyt halveksumisen kynnystä Yhdysvaltain lain, osaston 41, otsikon 18 mukaisesti. Albertsonin sieraimet laajenivat. Neiti Donovan, voitte jättää minkä tahansa asiakirjan haluatte, mutta tässä oikeussalissa kunnioitukseni tulkinta on se, mikä merkitsee. Hän kohtasi katseen horjumatta. Juuri se on ongelma. Hetken ajan hyväksyvä kuiskailu levisi penkeillä. Muutamat takana istuvat veteraanit, miehet, jotka olivat tunnistaneet Benin seisomisasennon, tavan, jolla hän taittoi takkinsa, nyökkäsivät hiljaa. Albertson pamautti nuijaa vielä kerran. Vartija, saattakaa syytetty maksun käsittelyyn. Tämä istunto on keskeytetty toistaiseksi. Huone alkoi liikkua, tuolit rahisivat, paperit kahisivat, mutta Ethan istui jähmettyneenä, silmät kiiltäen. Isi, hän kuiskasi, onko meillä todella menossa vankilaan? Ben kumartui, ääni hellä, vakaa kuin kivi. Ei poika, lähdemme täältä pystypäin, sitä sotilaat tekevät. Hän laski rauhoittavan käden pojan olkapäälle ja kääntyi sitten Claireen. Kiitos, että yritit, sinun ei tarvinnut. Minun oli pakko, hän sanoi hiljaa. Muistutit minua, miksi minusta tuli lakimies. Ben antoi heikon nyökkäyksen. Sitten me molemmat teimme sen, mitä meidän oli tarkoitus tehdä tänään. He lähtivät kohti uloskäyntiä. Vartija seurasi, mutta epäröi. Jopa hän näytti epämukavalta, pannen täytäntöön tuomarin käskyn. Takana olevat veteraanit nousivat hiljaa seisomaan Benin ohittaessa hiljaisen solidaarisuuden tervehdyksen. Oikeustalon portaiden ulkopuolella sulanut lumi kiilteli. Aamuaurinko oli puhjennut harmaiden pilvien läpi, heittäen kalpean kullansen kivelle. Ben seisoi siinä hetken, hengittäen kylmää ilmaa. Ethan katsoi häntä. Isi, tarkoittaako tämä, että ihmiset luulevat sinun valehtelevan sotilaana olemisesta? Ben kääntyi, kumartui uudelleen, jotta he olisivat silmästä silmään. Jotkut ihmiset ehkä, mutta totuus ei ole asia, jonka todistat mitaleilla, poika. Se on jotain, jolla elät joka päivä. Ethan räpäytti kyyneliään, mutta he nauroivat sinulle. Ben hymyili väsynyt, mutta lämmin. Anna heidän. He näkivät vain miehen vanhassa takissa. He eivät nähneet, mitä se takki kantoi. Claire tavoitti heidät portaikossa. Hänen ilmeensä oli osittain viha, osittain ihailua.
Hoidit sen paremmin kuin kukaan, jonka olen koskaan nähnyt, hän sanoi. Mutta en aio antaa tämän mennä. Tuomarin käytös oli sopimatonta. Aion jättää virallisen valituksen heti huomenna. Ben katsoi häntä, tutkiskellen päättäväisyyttä hänen kasvoillaan. Se on ystävällistä teiltä, mutta hankitte vain vihollisia tekemällä oikein. Claire kohautti olkapäitään. Ei olisi ensimmäinen kerta. Ben nauroi hiljaa. Sitten pärjäätte hyvin tässä maailmassa. Ethan puristi taitettua takkia tiukemmin käsissään, pitäen sitä kuin se olisi osa hänen isänsä sydäntä. Pienet mitalit sisällä tekivät hiljaisen metallisen äänen, kuin tuulikellot muiston ja merkityksen välissä. Alas portaita oikeustalon lippu heilui laiskasti tuulta vasten. Ben pysähtyi ja katsoi sitä pitkään. Viimeksi kun hän oli tervehtinyt sellaista, arkku oli lastattu lentokoneeseen. Hän suoristi selkänsä. Sitten hän kääntyi Ethanin puoleen. Tule kulta, mennään syömään lounasta ennen kuin maailma keksii toisen syyn arvostella meitä. Kun he kävelivät pois, Claire jäi taakse, katsellen heidän katoamistaan Main Streetille. Jokin miehessä kummitteleva. Tapa, jolla hän kantoi hiljaisuuttaan kuin asetta. Tapa, jolla edes nöyryytys ei voinut taivuttaa häntä. Hän otti puhelimensa esiin ja kirjoitti hänen nimensä oikeudelliseen tietokantaan. Benjamin Dawson. Ei aikaisempia tuomioita, ei aktiivisia palvelutietoja saatavilla, mutta sotilastaustan alla. Yksi merkintä välähti, luettu luokiteltu DOD-pääsytaso Omega. Hänen sydämensä hyppäsi. Claire tuijotti näyttöä, kuiskaten itselleen, kuka sinä olet? Ben Dawson. Claire Donovan oli istunut satojen kuulemisten läpi viimeisten 5 vuoden aikana. Hän oli nähnyt teinien suusta puhetta tuomareille, sotaveteraanien anovan armoa, yksinhuoltaja äitien rukoilevan lastensa puolesta, ja hän oli tullut hyväksi siinä, ettei antanut minkään murtaa hänen ammatillista kuortaan. Mutta tänään tuntui erilaiselta. Hän käveli kapealla käytävällä oikeussalin BMH ulkopuolella, hänen korkokenkiensä kopina vahatulla laatalla kuin kiireellisyyden metronomi. Hänen mielensä toisti jokaisen istunnon hetken, Benin Dawsonin ryhdin hiljaisuuden, pojan äänen terävän kivun, hiljaisen päättäväisyyden, joka ei koskaan leimahtanut vihaksi. Ja sitten oli se tunnuskuva. Hän ei ollut nähnyt sitä vuosiin. Hopeinen kotka tarttuu alas suunnattuun miekkaan mustaa kilpeä vasten. Useimmat olisivat missanneet sen. Heille se oli vain kangasmerkki kuluneessa takissa. Mutta Claralla oli veli, joka oli palvellut armeijan tiedustelussa. Hänellä oli tapana näyttää hänelle asioita, hienovaraisia asioita. Ja tuo tunnuskuva ei ollut koristeellinen. Se oli Delta Force. Mutta jokin oli pielessä. Jopa kaikella pääsyllään julkisena puolustajana Claire ei ollut koskaan nähnyt Delta-veteraanin seisovan yksin tuomarin edessä. Ei edustusta, ei puolustusrahastoa, ei veteraaniasioiden paperityötä, ei mitään. Takaisin toimistossaan hän istui tietokoneensa ääreen ja kirjautui sisään osavaltion tietokantajärjestelmään. Kirjoittain nopeasti hän syötti Dawson Benjamin D.O., tuntematon Northwood County sotilasliitto. Mikään tulos ei löytynyt. Hän yritti uudelleen, tällä kertaa laajentaen laajuutta osavaltion ja liittovaltion tietokantoihin. Ei mitään, ei värväytymistä, ei eroa, ei VA-etuuksia, ei edes parkkisakkoa ennen tänään. Claire kävensi silmiään. Tuo ei ollut normaalia. Hän ojensi puhelintaan. Tule nyt, Mark, hän mutisi, selaten yhteystietojaan. Mark Bishop oli ollut hänen veljensä vanha kämppäkaveri, nyt keskitason jagupseeri, sijoituspaikkana Fort Lewis, noin 64 päässä. Hän oli velkaa hänelle palveluksen. Itse asiassa 3. Puhelin soi 2. Claire, en ole kuullut ääntäsi viimeisen hääkatastrofini jälkeen. Hei Mark, minun täytyy pyytää sinua tekemään jotain minulle, hän sanoi. Hänen äänensä oli nyt bisnesmäinen. Poissa viralliselta linjalta, hän nauroi. Miksi tämä ei yllätä minua? Mitä jahtaa tällä kertaa? Mies nimeltä Benjamin Dawson. Hän esiintyi oikeudessa tänään, käytti vanhaa vihreää takkia Delta-tunnuksella. Toisessa päässä oli tauko, liian pitkä. Mark, oletko varma nimestä? Kyllä, Benjamin Dawson. Hänellä oli lapsi mukanaan, 11 ehkä. Tarkistin tavalliset järjestelmät. Hän ei ole olemassa. Toinen tauko. Sitten Markin ääni putosi matalaksi. Claire, en voi auttaa sinua tässä. Etkö voi vai etkö halua? Tarkoitan sitä, kävele pois. Hän rypisti kulmiaan. Häntä rangaistaan halveksumissyytöksestä, koska hän ei suostunut ottamaan pois takkia.
Hänen poikaansa nöyryytetään. Tämä mies palveli Mark. Hän ansaitsee parempaa. Mark huokaisi. Kuuntele tarkasti. Jotkin nimet eivät ole tarkoitettu ilmestymään. Jos tämän kaverin tiedosto on sinetöity, se ei johdu byrokratiasta. Se johtuu siitä, että se haudattiin. Claire räpäytti silmiään. Haudattiinko se kenen toimesta? 3. tauko. Sitten jotain Markin äänensävyssä muuttui. Ei enää vitsejä heittävän yliopistokaverin ääni, vaan sotilaan. Claire, toista nimi täsmälleen niin kuin se annettiin. Benjamin Dawson. Hiljaisuus sitten huokaus. Pysy paikallasi. Älä puhu kenellekään muulle tästä. Soitan sinulle takaisin 15 minuutin kuluttua. Linja meni poikki. Claire tuijotti näyttöä edessään. Kohdistin vilkkui hakupalkissa. Hänen sydämensä sykkeen nopeutunut, mutta hän ei tiennyt, johtuiko se pelosta vai vaistosta. Hän nojautui taaksepäin, selaten muistiinpanojaan, joita hän oli tehnyt istunnon aikana. Olen maksanut korkeampia hintoja vähemmän oikeudenmukaisista syistä. Totuus ei tarvitse suosionosoituksia. Mies ei ollut värähtänyt, kun hänet oli sakotettu, ei protestoinut syytettynä ollessaan, mutta hänen silmissään oli ollut tulta, kun tuomari kyseenalaisti hänen kunniansa. Ja tuo tuli ei ollut teatraalista. Se oli ansaittu. 15 minuuttia venyi 20 minuuttiin. Claire napautti kynänsä pöytään, hänen silmänsä harhailivat oveen joka kerta, kun joku kulki ohi. Lopulta hänen puhelimensa piippasi. Tuntematon numero. Hän epäröi, sitten vastasi. Hei, täällä kapteeni Lane Fort Lewisin operatiivisesta komennosta. Ääni oli lyhyt ja vakava. Oletko siviili, joka puhui upseeri Bishopin kanssa Benjamin Dawsonista? Olen, Claire vastasi, istuen suorassa. Sinun tulee pysyä nykyisessä sijainnissasi. Tämän toimiston edustaja tapaa sinut tunnin sisällä. Älä yritä ottaa yhteyttä herra Dawsoniin uudelleen. Onko se ymmärretty? Claire tunsi hengityksensä salpaantuvan. Miksi? Linja hiljeni. Sitten upseeri sanoi rauhallisesti, koska nimi, jonka annoitte meille, laukaisi protokolla Trinityn. Ja rouva, tuota emme ota kevyesti. Klik. Puhelu päättyi. Claire istui jähmettyneenä. Hänellä ei ollut aavistustakaan, mitä protokolla Trinity tarkoitti, mutta se ei kuulostanut kohteliaalta puhelulta. Se kuulosti hälytykseltä verhon takana, salaisuudelta, jonka hallitus piti lukittuna teräsovien ja hiljaisuuden taakse. Mutta yksi asia oli selvä. Benjamin Dawson ei ollut vain veteraani. Hän oli joku, jota armeija edelleen muisti, eikä vain muistanut, vaan suojeli. Hän nojautui takaisin tuoliinsa, silmät harhailivat toimiston ikkunasta ulos, missä Yhdysvaltain lippu liehui ulkona. Ensimmäistä kertaa vuosiin Claire tunsi jotain liikkuvan sisällään. Sama asia, jonka hän tunsi, kun hän kulki Arlingtonin hautakivien ohi lakikoulun aikana tai kuunteli Nürnbergin oikeudenkäyntien nauhoituksia moraalilain opiskelua varten. Hiljainen vakaumus. Jotkin totuudet eivät olleet tarkoitettuja piilotettaviksi, ja jotkin miehet eivät käyttäneet mitaleitaan esittelemistä varten. He käyttivät niitä kuolleiden puolesta. Tuomari Trent Albertson nojautui taaksepäin nahkatuolinsa, pyörittäen kahvia särkyneessä Justice Never Sleeps -mukissaan. Oikeussali oli tyhjentynyt tuntikausia sitten, mutta hän jäi kylpemään hiljaisuudessa kuin kuningas tarkastellen valtakuntaansa taistelun jälkeen. Hän ei katunut halveksumissyytettä. Jos jotain, hän oli ylpeä siitä. Oikeussali oli pyhä paikka, ja Benjamin Dawson oli tuonut sinne itsetyytyväisyyden hajun verhottuna koipensa hohtoon. Veteraanivet Albertson mutisi itsekseen, ivallisesti, he kaikki sanovat olevansa veteraaneja. Lyövät päälle pari kirpputorimitalin ja luulevat maailman olevan heille velkaa. Hän avasi kannettavansa, kirjoitti Dawsonin nimen oikeudenhallintajärjestelmään uudelleen, ikään kuin uhmaten sitä todistamaan hänet vääräksi. Ei aiempia, ei työllisyystietoja, ei sotilastarkistusta tiedostossa, juuri niin kuin ajattelin, hän mutisi. Kaksoislasi-ikkunan takana iltapäivän aurinko kamppaili harmaan pilven läpi. Valo leikkasi kiillotetun penkin poikki, heittäen pitkiä varjoja lehtereitä kohti. Varjot, jotka eivät liikkuneet, eivät puhuneet ja varmasti eivät haastaneet hänen auktoriteettiaan. Mutta tuon huolellisesti kuratoidun hiljaisuuden ulkopuolella kaikki eivät olleet rauhassa. Alakerrassa piirisyyttäjä Thomas Reed istui yksin toimistossaan, oikeudellinen muistilehtiö avattuna edessään, mutta koskematta. Hän tuijotti halveksumissakkotuomiota, kääntäen sen kerran, sitten uudelleen. Koko tilanne ei tuntunut oikealta.
Hän muisti miehen äänen, tyynen, keskittyneen, ilman sarkasmin tai epävakauden jälkeäkään. Reed oli käsitellyt satoja tapauksia urallaan. Hän tiesi, milloin joku pelasi systeemiä, bluffasi tai mahtaili. Mutta Dawson ei puhunut kuin huijari. Hän puhui kuin mies, joka oli nähnyt liikaa, ei liian vähän. Reed avasi oikeussalin kuvamateriaalin siltä aamulta, raaka, editoimaton. Hän katsoi vaihtoa uudelleen, pojan tärisyttävää ääntä. Dawsonin hiljaisuutta, hetkeä, jolloin hän taittoi takkinsa huolellisella tarkkuudella, kuin olisi laskenut jotain pyhää lepoon. Siinä oli eräänlaista ihmisarvoa, joka teki Reedin epämukavaksi. Koska ihmisarvo kuten tuo, se ei tule näyttelemisestä. Se tulee kestävyydestä. Hän nojautui hitaasti taaksepäin hieroen ohimoaan. Entä jos me teemme virheen? Takaisin Benin asunnossa, pienessä yhden makuuhuoneen kämpässä suljetun autokorjaamon yläpuolella, Ethan istui lattialla kynän ja rypistyneen spiraalivihkon kanssa. Hänen piti olla tekemässä matematiikan kotitehtäviä, mutta sen sijaan hän piirsi. Hän piirsi oikeussalipenkkiä aivan kuten siltä aamulta. Siihen hän sijoitti pienen tikkuhahmoversion isästään, seisomassa korkeana, kun taas hänen takanaan kohosivat ylisuuret varjot, jotka olivat kuin nuijia ja kysymysmerkkejä. Sen yläpuolelle hän kirjoitti isoilla kirjaimilla, uskon isääni. Ben seisoi hiljaa ovella katsellen. Hän ei keskeyttänyt, antoi vain hetken roikkua siellä, painavana ja pehmeänä. Ethan lopulta katsoi ylös. Miksi he eivät usko sinua? Isi! Ben ylitti huoneen ja istui hänen vierensä lattialle, venyttäen pitkiä jalkojaan hiljaisella ähkäisyllä. Koska, hän sanoi hellästi, joskus maailma unohtaa, miltä todellinen kunnia näyttää. Se häiriintyy melusta, kiiltävistä univormuista, jotka palvelevat vähemmän kuin he paistattelevat. Ethan rypisti kulmiaan, mutta mitallisi ovat todellisia. Ne ovat, mutta joillekin ihmisille mitali merkitsee jotain vain silloin, kun he antavat sen sinulle, ei silloin, kun olet sen ansainnut. Hiljaa hän katsoi poikansa piirrosta, kosketettuna sen rajuudesta. Tiedätkö, Ben lisäsi, kun olin sinun ikäisesi, ajattelin, että vastuussa olevat tekivät aina oikein. Tuomarit, kenraalit, presidentit. Oliko se totta? Ben hymyili heikosti. Jotkut tekivät, jotkut unohtivat kuinka, jotkut eivät koskaan tienneet. Ethan nyökkäsi ikään kuin tallentaen sen johonkin tärkeään. Sitten hän kysyi, taistelemmeko takaisin. Ben pysähtyi, sitten ojensi ja otti hellästi piirroksen lattialta. Hän taittoi sen kerran, sitten uudelleen, huolellisesti, kuten hän teki takkinsa. Teemme jo, hän sanoi, vain kertomalla totuuden. Oikeustalon sisällä tuomari Albertson napsautti kynäänsä kahdesti, avasi uuden selainvälilehden ja kirjoitti varastetun kunnian oikeuskäytännön esimerkkejä. Hän rakensi tapausta päässään, vaikka kukaan ei ollut pyytänyt häntä. Hänen mielestään hän oli juuri napannut miehen valehtelemasta, ja nyt oli hänen velvollisuutensa, tiedättehän, oikeutensa paljastaa hänet. Hän ei huomannut vartijan kulkevan ohi, epäröivän ovella ja päättävän olla koputtamatta. Hän ei huomannut luokiteltua tiedostoa. Doug liukui hänen sähköpostinsa 2 tuntia myöhemmin punaisella rajoitetulla merkinnällä, mutta se vedettiin välittömästi takaisin, ennen kuin hän ehti avata sen. Hän ei huomannut, että hänen nimensä oli jo merkitty hiljaisella kyselyllä Pentagonissa, jossa kysyttiin, miksi eläkkeellä olevan Delta Force-veteraanin oikeudenkäynti oli kirjattu palveluksen pilkkaamiseksi muistiinpanoihin. Albertson oli liian kiireinen harjoitellen loppupuhettaan, jota hän pitäisi, kun hän tuomitsisi Beniä vastaan ensi viikolla. Hän kuvitteli otsikoita, vahva tuomari vetää rajan oikeussalin manipulointia vastaan. Albertson seisoo lujana varastettua kunniaa vastaan. Väitetty valta oli aina maistunut oikeudelta hänelle, vaikka se haisikin joltakin muulta. Mutta tuon eristetyn viittien ja kunnioituksen maailman ulkopuolella järjestelmät olivat heräämässä. Takaisin Fort Louisissa kenraali Dana Brooke seisoi äänieristetyssä sotahuoneessa, kädet ristissä, tuijottaen pysäytettyä kuvaa miehestä oikeussalin kamerassa. Pitkä, kulunut, arvokas. Poika istui hänen vieressään, Ben Dawson, nimi, jota hän ei ollut kuullut lähes 20 vuoteen. Mies, jolle hän oli velkaa henkensä. Kummitus, jonka armeija oli haudannut turvallisuusluokitusten ja operatiivisen hiljaisuuden kerrosten alle. Hän kääntyi avustajansa puoleen. Missä tuomari sijaitsee? Northwood County. Ruva?
Noin 40 minuuttia lentäen. Ilmoittakaa lentäjälle. Sano sihteerille, että olen poissa verkosta muutaman tunnin ajan. Avustaja räpäytti silmiään. Mennäänkö sinne henkilökohtaisesti? Kyllä. Dinan ääni oli kuin kylmää terästä. Jos en mene, he hautaavat hänet uudelleen, mutta tällä kertaa syyllinen ei ole vain armeija. Hän tuijotti näyttöä uudelleen, hänen äänensä matala. Hän ei koskaan halunnut tunnustusta, hän halusi vain rauhaa, ja he nöyryyttivät häntä lapsensa edessä. Hänen kätensä ojentui vaistomaisesti rintaansa kohti, koskettaen univormunsa alla olevaa nauhaa, jota hän ei koskaan käyttänyt julkisesti, koska hän oli se, joka oli sen ansainnut. Ja nyt hän kuiskasi, annamme hänelle takaisin nimensä. Ethan Dawson istui yksin 5. luokkansa luokkahuoneen takaosassa. Myöhäisen iltapäivän aurinko virtasi lattialle pitkinä kultaisina juovina. Ulkona syksyn lehdet kahisivat jalkakäytävällä tuulessa, mutta sisällä huoneessa 12B Northwoodin alkeiskoulussa ilma oli raskas. Sellaista raskautta, joka laskeutuu, kun sinua on naurettu, kun kuiskaukset seuraavat sinua käytävällä kuin varjot, jotka eivät lähde. Hänen isänsä joutui vaikeuksiin oikeudessa. Hän ei ole edes oikea sotilas. Hän käytti väärennettyjä mitaleja. Näin videon. Tuomari käski häntä ottamaan takkinsa pois, kuin hän olisi olematon. He eivät sanoneet sitä Ethanin kasvoille. Heidän ei tarvinnut. Lapset olivat julmuuden mestareita ilman konfrontaatiota. Leike oli levinnyt nopeammin kuin metsäpalo. Jonkun vanhempi oli nauhoittanut oikeussalin tapahtumia puhelimellaan ja ladannut sen otsikolla "Mies teeskentelee olevansa sotilas". Tuomari kutsuu hänet ulos. Ethan ei ollut edes katsonut sitä. Hänen ei tarvinnut. Hän oli elänyt sen. Hän istui hiljaa työpöydällään, teeskennellen tekevänsä matematiikan tehtäväkirjaa, johon hän ei pystynyt keskittymään. Numerot sumentuivat. Hiljaisuus oli kovempaa kuin melu. Mrs. Langley, hänen ystävällinen opettajansa, oli huomannut sen. Hän oli aina pitänyt Ethanista. Hän oli kohtelias, ajatteleva, ei koskaan häiritsevä. Mutta tänään hän oli aaveen hiljainen, hartiat hieman lysyssä, ei pelosta, vaan jostain vaikeammin määriteltävästä, kuin hän kantaisi jotain, mitä lapsen ei pitäisi. Hän polvistui hänen työpöytänsä viereen ja kuiskasi: "Ethan, raha, jos tarvitset taukoa, voit mennä lukunurkkaukseen." Ethan nyökkäsi, kiitollinen tekosyyksiin olla näkymätön. Hän käveli hitaasti huoneen takaosaan, viihtyisään pieneen nurkkaukseen täynnä säkkituoleja ja paperikantisia kirjoja, ja veti reppunsa syliinsä. Sivutaskusta hän otti taitetun valokuvan. Hänen isänsä, nuorempi univormussa, seisomassa korkeana ryhmän väsyneitä, mutaisia sotilaita vieressä. Ei hymyjä, vain ihmisten hiljainen ylpeys, jotka selvisivät jostain yhdessä. Hän tuijotti sitä pitkään. Sitten ilman sanaakaan hän otti mustan tussin kynäkotelostaan, avasi matematiikan muistikirjansa sisäkannelle ja alkoi kirjoittaa. Hitaasti, huolellisesti paksulla, lihavoidulla kirjaimella "Uskon isääni". Sen alle hän teippasi kuvan. Ele ei ollut kova. Sen ei ollut tarkoitus olla, mutta se oli pysyvä. Kun oli välitunti, Ethan jätti muistikirjan auki työpöydälleen. Hän ei piilottanut sitä, hän ei selittänyt sitä. Kun hän palasi, 3 lasta oli nähnyt sen. Yksi heistä, pitkä poika nimeltä Marcus, joka oli nauranut kovaäänisimmin aiemmin, näytti hämmentyneeltä, jopa hieman häpeissään. Hän ei sanonut mitään, mutta hän lopetti nauramisen. Ja se oli alku. Sinä iltana kotona Ben oli keittiössä sekoittamassa kattilallista keittoa vanhan kaasuliedensä yllä. Paikka tuoksui timjamille ja perunoille. Ei paljon, mutta tarpeeksi tuntuakseen lämpimältä. Ethan istui pienessä pöydässä piirtämässä taas. Tällä kertaa piirsi oikeussalikohtausta. Vain nyt tuomarin penkki oli tyhjä, ja hänen isänsä seisoi keskellä näyttämöä pitäen taitettua takkiaan kuin lippua. Ben kääntyi, pyyhkien käsiään liinaan. "Mitä tuo on, kaveri?" Ethan epäröi, sitten käänsi paperin ympäri. Ben otti sen vastaan, varjostukset, pienet mitalit piirretty yksityiskohdilla, joita vain poika huomaisi. "Tuohan on voimakas", hän sanoi hiljaa. "Mistä sait idean?" Ethan kohautti olkapäitään. "Halusin vain ihmisten näkevän sen, mitä minä näin." Ben kyykistyi, jotta heidän silmänsä kohtasivat. "Tiedätkö", hän sanoi, "joskus hiljaa oleminen ei tarkoita, että olet heikko. Se tarkoittaa, että annat totuuden puhua." Ethan nyökkäsi, sitten lisäsi hiljaa. "He luulevat sinun valehtelevan, isi." Ben ei värähtänyt.
Jotkut tulevat aina luulemaan niin, mutta tiedätkö mikä on tärkeää? Ethan katsoi ylös. Se, että sinä et. Poika nielaisi kovaa ja nyökkäsi uudelleen. Tein jotain koulussa tänään. Sinulle. Hän meni reppuunsa ja palasi muistikirjan kanssa, asettaen sen hellästi pöydälle yhä avattuna sisäkannelle. Ben luki sanat hitaasti. Sitten hän näki kuvan, sen, jonka Ethan oli ottanut hänen vanhasta muistoarkustaan viime vuonna, kun hän teki koulutusprojektia. Benin kurkku kiristyi, ei surusta, vaan jostain vanhemmasta, jostain pyhästä. Hän katsoi poikaansa, joka yhtäkkiä tuntui vanhemmalta kuin 11-vuotias. Kiitos, hän kuiskasi. He söivät hiljaisuudessa sinä iltana. Hyvänlaatuista, sellaista, joka sanoo, olen ylpeä sinusta, tarvitsematta sanoa sitä. Koulussa seuraavana aamuna Ethan kantoi muistikirjaa mukanaan. Hän ei suunnitellut näyttävänsä sitä kenellekään, hän halusi vain sen lähellä. Mutta lounaan aikana Mrs. Langley veti hänet syrjään. Ethan, voinko puhua kanssasi hetken? Hän seurasi häntä käytävään. Näin, mitä kirjoitit, hän sanoi hellästi. Ja halusin vain, että tiedät, että minäkin uskon isääsi. Ethan räpäytti silmiään, yllättynyt, hän hymyili lämpimästi. Veljeni palveli Irakissa. Hänellä oli tapana sanoa, että todelliset sankarit eivät koskaan puhu siitä, mitä he tekivät. He vain jatkavat oikein elämistä. Hän laski käden hänen olkapäälleen. Isäsi kuulostaa yhdeltä niistä ihmisistä. Sinä iltana Ethan kertoi Benille, mitä hän oli sanonut. Ben kuunteli, sitten hymyili. Hän on oikeassa yhdessä asiassa. Mikä? Että oikein eläminen on ainoa univormu, jota emme koskaan ota pois. Jossain kaukaisessa taivaassa helikopterin roottorit alkoivat pyöriä. Kenraali Dana Brooks seisoi asfalttialueella kypärä kädessä, silmät lukittuna horisonttiin. Hänen rintataskussaan oli painettu kopio Ethanin muistikirjan kannesta. Joku Fort Louisissa oli välittänyt kuvan koulun ilmoitustaululta. Miten se oli saavuttanut heidät, kukaan ei oikein tiennyt, mutta se oli, ja se puhui kovempaa kuin mikään oikeussalin transkriptio koskaan voisi. Kun helikopteri nousi ilmaan, Dana katsoi kuvaa uudelleen ja kuiskasi, hän ei ole yksin. Koodatut sanat vierivät Fort Louisin operatiivisen huoneen turvamonitorilla, Protocolla Trinity. Käynnistetty kohde, Dawson Benjamin E. Tila Omega luokiteltu. Kenttäkomentajan kunnialuokan valtuutusohitus vaaditaan. Janoran Brooks D. Sotahuoneen sisällä punaiset valot sykkivät pehmeästi. Ei ollut hälytyksiä, ei sireenejä. Sellaisia hätätapauksia, joita täällä käsiteltiin, ei vaadittu volyymia, vain tarkkuutta. Huoneen keskellä seisoi kenraali Dana Brooks. Hänen 4 tähden merkkinsä kimalteli hienovaraisesti univormunsa terävien linjojen alla. Hän ei räpäyttänyt silmiään, kun teknikko ojensi hänelle tabletin. Hän on ilmestynyt uudelleen, teknikko sanoi hiljaa. Northwoodin piirikunnan liikenneoikeuden siviilitapaus, avoin istunto, ladattu video, joka on jo leviämässä verkossa. Donna ei vastannut. Hän tuijotti kuvattua pysäytettyä kuvaa näytöllä. Benjamin Dawson seisomassa ahtaassa oikeussalissa, ohuen pojan vieressä, jonka sydän oli liian näkyvä hänen silmissään. Kuva ei merkinnyt useimmille mitään, mutta hänelle se oli kaikkea. 21 vuotta sitten Dana oli ollut nuori kapteeni Fallujahissa, loukussa romahtaneen kivimuurin alla sen jälkeen, kun IED oli repinyt heidän saattueensa. 3 sotilasta oli kuollut, 2 muuta vuotivat kuolemaa. Hän oli menettänyt tajuntansa 37 sekunniksi. Kun hän tuli tajuihinsa, ensimmäinen asia, jonka hän näki, oli hän, Dawson. Hänen ei edes pitänyt olla siellä. Hänen yksikkönsä oli suorittanut operaationsa edellisenä yönä. Mutta hän oli jäänyt. Vaisto, hän sanoi myöhemmin, tai ehkä jumalallinen ajoitus. Hän veti hänet raunioista paljain käsin, kantoi hänet tulikentän yli, radiolla sairaankuljetuksen raskaan pommituksen alla ja meni sitten takaisin muiden luo. Hän ei puhunut paljoa, vain liikkui kuin sota olisi jo polttanut kaiken tarpeettoman sanan hänestä. Hän ei koskaan unohtanut tuota katsetta hänen silmissään, rauhallinen, laskelmoiva, murtumaton. Kun operaatio luokiteltiin ja haudattiin, niin teki hänkin. Dana oli yrittänyt ottaa yhteyttä vuosia myöhemmin, mutta hän oli jo poissa, kadonnut järjestelmästä, erotettu sinetöidyin ehdoin. Jotkut sanoivat, että hän oli kieltäytynyt ylennyksestä. Toiset kuiskivat, että hän oli todistanut korkea-arvoista virkamiestä vastaan salaisessa tutkinnassa. Totuus oli haudattu niin moniin byrokratian kerroksiin, ettei edes hän päässyt siihen käsiksi ennen kuin nyt.
Ennen Northwoodin piirikunnan oikeussalia B. Hän kääntyi avustajansa puoleen. Oletteko ottaneet yhteyttä sihteeriin? Kyllä, rouva. Teillä on täysi operatiivinen harkintavalta. He kieltävät tiedon, jos heiltä kysytään, mutta olette vapaa jatkamaan. Ja tuomari Trent Albertson, osavaltion penkki, tunnettu konservatiivisista päätöksistään ja vihamielisyydestään itseään edustavia syytettyjä kohtaan. Ei sotilaspalvelusta. Tietenkin ei, Dana ajatteli. Kukaan, joka olisi käyttänyt univormua, ei puhuisi toiselle veteraanille niin kuin Albertson oli tehnyt. Kukaan, joka olisi haudannut toverin, ei koskaan pilkkaisi mitalin painoa. Hän siirtyi keskipöytään, jossa suuri satelliittikartta Northwoodista hehkui pehmeästi. Pyyhkäisyllä hän korosti oikeustaloa, sitten läheistä poliisiasemaa. Sitten pysähtyi. Etsi poika, hän sanoi. Ethan Dawson. Donna nyökkäsi. Kyllä, haluan silmät häneen hienovaraisesti. Ei valvontaa, kunnioitusta, hän on lapsi, ei kohde. Mutta emme anna minkään vahingon lähestyä häntä. Ymmärretty, avustaja nielaisi. Ymmärretty, kenraali. Donnan ääni putosi matalammaksi. Ja ilmoittakaa Arlingtoniin. Ilmoittakaa heille, että mies, joka pelasti puoli eskadrilla, on julkisesti nöyryytetty sen vuoksi, että hän käytti sitä, minkä hän ansaitsi. Kun pyörät pyörivät hiljaa Fort Louisissa, Northwoodissa oikeussali valmistautui jo Benin Dawsonin istunnon jatkamiseen. Tuomari Albertson tarkasteli luetteloa kammiossaan, tietämättömänä siitä, että hänen lainkäyttöalueensa oli juuri siirtynyt kansallisen puolustuksen kiertoradalle. Hän siemaisi haaleaa kahvia, tehden merkinnän vastustaakseen Claire Donovanin liikettä kumota halveksumissyyte. Se oli hänen mielestään huonosti argumentoitu, tunteellinen, idealistinen. Hän ei pitänyt lakimiehistä, jotka johtivat sydämellään. He sotkivat järjestyksen. Mitä Albertson ei ymmärtänyt, mitä hän ei koskaan voinut ymmärtää, oli, että ilman oikeutta rakennettu järjestys oli korttitalo tuulimyrskyssä. Kujalla Claire Donovan istui työpöydällään, sydän pamppaillen. Hän ei ollut kuullut Mark Bishopilta, ja hänen viestinsä olivat jääneet vastaamatta salaperäisestä puhelusta eilen lähtien. Hän tunsi olevansa valtavan asian reunalla. Ja silti joka ovi, jota hän koputti, oli hiljentynyt. Hän ei kuitenkaan odottanut. Hän avasi kannettavansa ja laati liikkeen siirtää tapaus pois Albertsonin oikeussalista, vedoten eturistiriitaan ja puolueellisuuteen. Se oli pitkä veto, mutta se painosti järjestelmää, ja joskus paine oli ainoa tapa saada byrokratiat räpyttämään. Hän alkoi myös laatia virallista valitusta. Jokainen sana, jonka hän kirjoitti, kaikui siitä, mitä hän oli nähnyt Benin silmissä sinä päivänä. Ei avuttomuutta, hillintää, sellaista, joka oli taottu vain taistelussa tai katastrofissa. Ja kun hän pysähtyi venytelläkseen, hän katsoi uudelleen rakeista kuvaa, jonka joku oli lähettänyt hänelle. Se kuva kenraali Dana Brooksista astumassa Black Hawkiin Fort Louisissa. Kuvateksti oli kryptinen. Operaatio Trinity 0600 lähtö vahvistettu. Claire kävensi silmiään. Jokin oli tulossa. Hän ei tiennyt mitä tai kuka, mutta hän tunsi sen luissaan. Takaisin Benin asunnossa Ethan nukkui sohvalla, muistikirja yhä sylissään, sormet puristaen kulmaa kuin se olisi ollut viltti. Ben istui hänen vieressään, ajatuksiinsa vajonneena. Hän ei ollut odottanut tätä myrskyä. Hän yritti kadota palvellakseen, sovittaakseen, kasvattaakseen lapsen rauhassa. Mutta rauhaa maailma ei koskaan taannut. Hän katsoi alas poikaansa, pyyhkien hiustukkaa hänen otsaltaan. Yritin suojella sinua kaikelta tältä, hän kuiskasi, mutta ehkä maailman täytyy nähdä sinut. Koputus oveen tuli juuri keskiyön jälkeen. Ben avasi sen hitaasti. Yhden univormussa olevan naisen siluetti kylpyhuoneen valossa. 4 tähteä kiilteli, kasvot terävinä muistosta. Hei Ben, hän sanoi. Siitä on pitkä aika. Ben huokaisi hitaasti. Donna. Hän astui sisään ilman lupaa. Ei ylimielisyydestä, vaan taistelukentällä ansaitusta luottamuksesta. Näin istunnon, hän sanoi. Ja näin pojan. Ben katsoi alas. Hän ei ansaitse tätä. Ei, Dana vastasi, mutta ehkä tämä tuo totuuden valoon. Hän avasi laukkunsa, sisällä oli sinetöity kirjekuori, jossa luki Department of Defense. Clearance Level Omega. Dana katsoi ylös, hänen äänensä hiljainen, mutta käskevä. On aika, Ben. He pilkkasivat väärää miestä väärässä oikeussalissa, ja huomenna he oppivat, kuka todella olet. Oikeussali oli epätavallisen täynnä keskipäivän siviilioikeudenkäyntiin.
Katsojat täyttivät jokaisen puiset penkin, heidän kuiskauksensa olivat hiljaisia, mutta aistittavissa. Jotkut olivat uteliaita kaupunkilaisia, jotka olivat vetäytyneet verkkona levitetyllä videolla. Toiset olivat veteraaneja, jotka käyttivät kuluneita nahkatakkeja ja lippiksiä, joissa oli vuosikymmeniä erillään olevien sotien laikkua. Mutta kaikki silmät kohdistuivat mieheen, joka istui syytetyn pöydässä, Benjamin Dawson. Hän istui kuten aina, tyyni ja suorassa, kädet taitettuna rauhallisesti pöydälle. Ainoa merkki tunteesta oli hänen peukalonsa hienovarainen liike, joka hieroi hellästi hänen viereensä taitetun takkinsa reunaa, kuin rituaali, jonka oli tarkoitus ankkuroida hänet paikkaan, johon hän ei kuulunut. Hänen vieressään Claire Donovan sekoitti papereita tuskin hallittavalla turhautumisella. Hänen hätäliikkeensä kumota halveksumissyyte oli evätty ilman virallista kuulemista. Hänen siirtopyyntönsä oli jätetty huomiotta. Tuomari Trent Albertson astui sisään sivuovesta itse tyytyväisenä. Hän istui tänään hieman pidempänä. Huoneessa oli kameroita, ei lehdistöstä, vaan älypuhelimista, jotka oli asetettu hienovaraisesti käsilaukkujen ja muistikirjojen taakse. Hän toivotti huomion tervetulleeksi. Hän piti katsomisesta. Oikeus jatkaa nyt oikeudenkäyntiä valtion ja Dawsonin välisessä asiassa. Hän alkoi napauttaa nuijaa kerran. Tämä istunto koskee aiemmin langetetun halveksumisrangaistuksen täytäntöönpanoa ja tämän oikeuden määräämää psykologista arviointia. Claire nousi välittömästi. Arvon tuomari, tuomari, vastustamme jälleen kerran minkäänlaisen psykologisen arvioinnin tarpeellisuutta. Asiakkaani ei ole osoittanut mitään epänormaalia käytöstä. Hänen ainoa rikkomuksensa oli kieltäytyminen poistamasta sotilastakkia, jota käytettiin hiljaisuudessa ja kunnioituksella. Albertson kohotti kulmakarvaa. Onko tämä se, mitä nyt kutsumme sitä? Hiljaisuus ja kunnioitus. Hän nojautui eteenpäin, äänessään halveksuntaa. Neiti Donovan, tiedättekö kuinka monta tapausta näen joka viikko, joissa yksilöt yrittävät käyttää asevoimiemme univormua vastuusta pakenemisen suojana? Ben puhui vihdoin, hänen äänensä vakaa. Te et tiedä, mitä suojelin sillä univormulla. Huone hiljeni, Albertson tuijotti. Anteeksi? Ben ei toistanut itseään. Claire laski hellästi kätensä hänen käsivarselleen, muistuttaen häntä, että jotkut taistelut eivät olleet sanoin taisteltavia. Albertson nojautui taaksepäin ja esitti käyvänsä läpi tiedostoa, joka oli jo luettu. Herra Dawson, oikeuden suosituksen mukaisesti teidät aikataulutetaan arviointiin Northwoodin käyttäytymisklinikalle ensi maanantaina. Noudattamatta jättäminen johtaa halveksumiseen, eskalaatioon ja mahdolliseen pidätykseen. Ymmärrättekö nämä ehdot? Ben nyökkäsi kerran. Ymmärrän sanat, kyseenalaistan niiden tarkoituksen. Tuomarin leukalinja kiristyi. Olette vaarallisesti lähellä toista syytettä, herra Dawson. Ennen kuin Claire ehti vastustaa, oikeussalin ovi narahti auki. Ääni ei ollut kova, tuskin kuultavissa, mutta jokin siinä käänsi jokaisen pään. 2 sotilasupseeria paraatimuodossa astui sisään, astuen täsmällisessä tahdissa, korkojen kopina terävästi laatalla. He eivät puhuneet, eivät skannanneet yleisöä. He erottuivat käytävällä ja heidän välissään asteli kenraali Dana Brooks, 4 tähteä hartioillaan, mitalit kiiltäen terävien kaulusten alla, ilme kylmä, tyyni ja tuhoavan tarkka. Hiljaisuus levisi huoneeseen, jopa Albertson kesken lauseen pysähtyi. Dana käveli hitaasti keskikäytävää pitkin. Hänen univormunsa hiljainen kahina tuntui kovemmalta kuin yleisön kollektiivinen hengitys. Hän saapui syytetyn pöytään ja pysähtyi. Ilman sanaakaan hän kääntyi kohti Ben Dawsonia seisomassa valmiusasennossa. Sitten yhdellä terävällä harkitulla liikkeellä hän tervehti. Ei kohteliaisuudesta, ei protokollasta, kunnioituksesta. Kersantti majori Dawson, hän sanoi, äänisoiden selkeästi, on kunnia seistä jälleen edessänne. Kuiskauksia levisi oikeussalissa. Vartijan kynä putosi lattialle. Takaosassa oleva veteraani otti lippiksensä pois ja seisoi ilman käskyä. Ben palautti tervehdyksen, silmät vakaana. Hei Dana, siitä on pitkä aika. Dana kääntyi penkkiä kohti. Arvon tuomari, hän sanoi muodollisesti. Olen kenraali Dana Brooks, Tyynenmeren yhteisten erikoisoperaatioiden tehtäväryhmän komentaja. Olen täällä puolustusministeriön suoralla valtuutuksella. Albertson selvensi kurkkuaan. Kenraali, tämä on siviilioikeussali. Emme saaneet ilmoitusta mistään.
Dana ojensi sinetöityä kirjekuorta punaisella omega-luokitustarralla, koska osasto ei pyydä lupaa korjata häväistystä. Se toimii. Claire pystyi tuskin hengittämään, eikä puoli huoneesta. Dana jatkoi dokumentin avaamista ja asetti sen lujasti tuomarin penkille. Tämä mies ei ole huijari. Hän on palkittu veteraanioperaatioista, joista useimmat eivät koskaan kuule. Kunniamitaliehdotus, Hopenen tähti, Legion of Merit, Defense Distinguished Service Cross, 3 Purple Heartia ja 5 henkilökohtaista suosituskirjettä 3 puolustusministeriltä ja 1 Yhdysvaltain presidentiltä. Hän sulki kansion hellästi. Sitten hän kääntyi suoraan Beniin päin. Hän on syy, miksi olen tänään hengissä. Albertson katsoi papereita, sivuja kunniamainintoja, sitoumuksia ja lähetysmerkintöjä, jotka oli haudattu vuosien luokituksen rajoitusten alle. Hän räpäytti, hänen äänensä, joka oli kerran ollut niin ylpeä, särkyi. Miksi? Miksi mitään tästä ei ollut tiedostossa? Koska miehet kuten kersantti-majuri Dawson eivät hae huomiota, Dana sanoi. He palvelevat, sitten he katoavat, jotta me muut voimme elää rauhassa. Hän kääntyi takaisin Beniä kohti. Olisin tullut aikaisemmin, mutta järjestelmä, jota hän puolusti hengellään, on pitkä muisti ja lyhyt selkäranka. Albertson katsoi alas. Hänen äänensä oli hiljainen, mutta vakaa. En tullut tänne tunnustuksen vuoksi, vain ratkaisemaan liikennerikkomusta. Danan huulet vääntyivät heikoimpaan hymyyn ja päätyivät muistuttamaan oikeussalia, miltä kunnia näyttää. Ethan, joka istui hiljaa isänsä vieressä, ojensi kätensä ja otti hänen käteensä. Hänen puristuksensa oli pieni, mutta varma. Kunnioittava kuiskailu levisi lehtereiltä. Ei suosion osoituksia, ei raivoa, vain kollektiivinen tunne siitä, että jotain pyhää oli juuri tapahtunut, jotain todellista. Albertson näytti mieheltä, joka hukkui omaan kaapuunsa. Hän ei tuntunut pystyvän puhumaan, ei pystynyt nostamaan nuijaa, ei muistanut, miten säilyttää hallinta. Koska ensimmäistä kertaa urallaan hän ei ollut huoneen korkein auktoriteetti. Yhden pitkän, keskeytyneen hetken ajan kukaan ei liikkunut. Ei vartija, ei pikakirjoittaja, ei edes tuomari. Huone, joka oli kerran nauranut Benjamin Dawsonille, istui nyt jähmettyneenä 4 hopeisen tähden painovoiman ja niiden mukanaan tuoman hiljaisen kunnioituksen vangitsemana. Kenraali Dana Brooks pysyi täydessä valmiudessa, hänen oikea kätensä yhä tervehdyksessä, terävä, tarkka, horjumaton. Se ei ollut poliittinen ele, se ei ollut esittämistä varten. Se oli sotilaan vala, annettu julkisesti ja kaikkien huoneessa olevien todistamana. Ben ei värähtänyt. Hän nousi hitaasti istuimeltaan ja palautti tervehdyksen yhtä tarkasti, ei ylpeydellä, vaan tarkoituksella. Hänen selkänsä suoristui, hänen silmänsä lukittuina eteenpäin ja ensimmäistä kertaa siitä, kun hän astui tähän oikeussaliin, hänen hiljaisuuden univormunsa väistyi läsnäolon tieltä. Hänen takanaan poikansa Ethan nousi jaloilleen ymmärtämättä protokollaa, vain sen, että jotain pyhää oli tapahtumassa ja että sillä oli kaikkea tekemistä hänen isänsä kanssa. Diana laski kätensä alas, hänen äänensä hiljainen, mutta vakaa. Kersantti-majuri Dawson, en koskaan unohtanut sitä päivää Fallujahissa, enkä koskaan unohtanut sinua. Me kaikki kannoimme palasia siitä sodasta, mutta minä kannoin omani kotiin sinun ansiostasi. Ben antoi pienimmän nyökkäyksen. Tein vain sen, mitä kuka tahansa meistä olisi tehnyt. Hän hymyili heikosti. Ehkä, mutta vain yksi meistä todella teki. Lehterit olivat hiljaa. Kamerat, jotka yhä tallensivat puhelimista piilotettuna taskuihin ja kukkaroihin, tallensivat nyt jotain, mitä mikään algoritmi ei voinut ennustaa. Kunnia muistetaan. Claire Donovan istui järkyttyneenä hiljaisuudessa. Hänen sydämensä täyttyi oikeutuksen tunteesta. Hän oli uskonut Beniä tietämättä miksi, ja nyt totuus oli saapunut, ei vihalla, vaan tervehdyksellä. Puolustusyhteyden takana piirisyyttäjä Thomas Reed nousi hitaasti, suu puoliksi auki. Hän katsoi Danasta Beniä, sitten alas halveksumismääräykseen, joka oli yhä hänen tiedostossaan. Se tuntui yhtäkkiä häpeältä kuin byrokraattisen sokeuden karmiininpunaiselta merkiltä. Hän otti epäröivän askeleen eteenpäin. Kenraali Brooks, hän sanoi, hänen äänensä kunnioittava, mutta epävarma. Puolustusministeriö ei yleensä puutu siviilioikeustapauksiin. Saanko kysyä, miksi nyt? Dana kääntyi hänen puoleensa, hänen äänensä rauhallinen, mutta tiukka. Koska hiljaisuus muuttuu myötävaikutukseksi,
kun hyviä miehiä nöyryytetään totuuden vuoksi, jonka he ovat eläneet. Hän kääntyi sitten tuomarin puoleen. Tämä oikeus pilkkasi miestä, jonka teot pelastivat ihmishenkiä, jotka maa ei edes tiedä olevansa velkaa. Saatte olla laillisten oikeuksienne sisällä, mutta laillinen ei ole aina oikein. Albertsonin kasvot olivat menettäneet aiemman ylimielisyyden punan. Hän näytti enemmän mieheltä, joka tarttui jalansijaan rinteessä, joka oli romahtanut hänen allaan. Minä? En tiennyt luokituksesta, hän mutisi. Ei ollut tiedostoja, ei muodollisia VA-hakemuksia. Mitään ei tullut oikeuden tarkistusjärjestelmän läpi. Dana astui lähemmäs, koska hän ei pyytänyt etuja, hän ei pyytänyt kohinaa, hän pyysi ihmisarvoa. Albertson avasi suunsa, sitten sulki sen. Ei ollut enää mitään sanottavaa. Ben astui eteenpäin, hänen äänensä tasainen. Arvon tuomari, tulin tänne ratkaisemaan liikennerikkomuksen. Mitä seurasi, oli odottamatonta. Mutta olkoon selvää, en käyttänyt takkiani lausuntoa varten. Käytin sitä, koska se on minun, koska se muistuttaa minua niistä miehistä ja naisista, jotka eivät tulleet kotiin. Hän katsoi Ethaniin ja koska halusin poikani näkevän minut sellaisena kuin olen, ei sellaisena kuin maailma olettaa minun olevan. Ethanin silmät kostuivat, mutta hän seisoi suorassa, leuka koholla. Ensimmäistä kertaa elämässään maailma näki sen, mitä hän oli aina tiennyt. Hänen isänsä ei ollut näkymätön, hän oli korvaamaton. Dana katsoi tuomaria kohti. Jos sallitte, mä haluaisin jättää virallisen tunnustuksen kersanttimajuri Dawsonin palveluksesta allekirjoitettuna puolustusministeriltä ja pyytää tätä oikeutta poistamaan kaikki syytteet, mukaan lukien halveksuminen. Claire lisäsi lujasti. Ja jättää liikkeen sinetöidä tämä istunto julkiselta pöytäkirjalta hänen salatun taustansa suojelemiseksi. Albertson, mies, joka oli niin tottunut komentamaan huonetta, nyökkäsi nyt vain. Myönnetty, hän sanoi hiljaa. Nuija hänen kädessään näytti painavammalta kuin koskaan. Kun hän iski sitä, se ei enää kuulostanut vallalta. Se kuulosti loppumiselta. Tapaus hylätty, kaikki syytteet poistettu, hän sanoi. Kollektiivinen huokaus täytti huoneen, ei suosionosoituksia, ei juhlaa, vain vapautus. Dana kääntyi takaisin Beniä kohti ja ojensi kätensä. Olette velkaa paljon enemmän kuin tämän, hän sanoi. Mutta joskus pienimmätkin voitot ovat niitä, jotka kaikuvat pisimpään. Ben katsoi Ethaniin. Poika nyökkäsi hymyllä niin hiljaisella, että se sanoi enemmän kuin mikään puhe koskaan voisi. En tarvinnut voittoa, Ben sanoi. Tarvitsin vain nimeni. Oikeustalon ulkopuolella lippu kahisi tuulessa. Tällä kertaa huomattiin. Ben astui jalkakäytävälle Ethanin kanssaan. Claire seurasi muutaman askeleen päässä, ylivoimainen päivän surrealistisen painon vuoksi. Ethan katsoi ylös. Isi. Joo, kaveri. Oliko tuo nainen kenraali? Ben hymyili. Hän on yhä. Miksi hän tervehti sinua? Ben katsoi häntä, silmät pehmeät mutta ylpeät. Koska kerran kauan sitten minä nousin seisomaan, kun muut eivät pystyneet. Ja joskus ne, jotka muistavat sen, tulevat takaisin muistuttamaan sinua, kuka todella olet. Ethan harkitsi sitä hetken. Luulen, että sinä olet minun kenraalini, hän kuiskasi. Ben ei vastannut. Hän vain veti poikansa lähelle. Ja ensimmäistä kertaa viikkoihin hän antoi itsensä uskoa, ei mitaleihin tai oikeuksiin tai käskyihin, vaan johonkin paljon suurempaan. Että totuus, kun sitä kannetaan nöyrästi, ei koskaan tarvitse huutaa. Oikeussali oli virallisesti lopetettu, mutta kukaan ei ollut lähtenyt. Penkit olivat edelleen täynnä. Lehterit olivat hiljaisia, kunnioittavia. Kamerat oli sammutettu kauan sitten, ei käskyllä, vaan vaistolla. Tämä ei ollut enää spektaakkeli. Tämä oli muistomerkki jollekin näkymättömälle, jollekin mitä amerikkalaiset tuntevat, mutta harvoin näkevät kunnia takaisin saatu. Tuomari Albertson istui yksin penkillä. Paksut tamminuijat lepäsivät käyttämättöminä hänen edessään. Hänen kätensä makasivat taitettuna kansion päällä. Kansio se, jossa oli leimattu Department of Defense, Omega Classified, nyt avattu. Sen sisältö oli kiistaton, ja silti se eivät olleet kunniamaininnat tai sotilasslangi, joka häiritsi häntä. Se oli Benin Dawsonin kasvoilla oleva katse. Ei silloin, kun kenraali astui sisään, ei edes silloin, kun mitalit luettiin ääneen, vaan silloin, kun anteeksipyyntö tuli. Albertson oli toimittanut sen niin vilpittömästi kuin oli pystynyt ääntään käyttämään, silmät laskettuna Benin silmiin.
Mutta Ben ei näyttänyt voitokkaalta. Hän ei pilkannut tai virnistänyt tai edes nyökännyt. Hän vain seisoi siinä yhä tyynenä, kuten vuori seisoo myrskyn jälkeen muuttumattomana ytimeltään. Ja se enemmän kuin mikään muu nöyryytti tuomaria. Kuului koputus hänen kammiosaliin. Tulkaa sisään, Albertson sanoi hiljaa. Ovi avautui ja Claire Donovan astui sisään, paksu kansio liikkeitä yhdessä kädessä. En viivy kauaa, hän sanoi. Ajattelin vain, että teidän pitäisi nähdä tämä. Hän asetti dokumentin hänen pöydälleen. Hän luki otsikon ääneen. Liike siviili- ja rikosoikeudellisten rangaistusten puolesta. Benjamin E. Dawson. Allekirjoitan sen, Albertson sanoi ojentaen kynäänsä. Sen olisi pitänyt hylätä heti, kun hän astui tuosta ovesta. Claire nyökkäsi, sitten pysähtyi. Voinko kysyä teiltä jotain, tuomari? Hän ei katsonut ylös. Haluatte kysyä minulta, miten en nähnyt sitä? Miten pystyin katsomaan sellaisen miehen silmiin ja silti epäilemään? Kyllä, hän sanoi. Koska jos joku teidän kokemuksellanne missasi sen, mikä mahdollisuus on meillä muilla? Albertson nojautui taaksepäin huokaisten nenän kautta. En missannut sitä, hän sanoi. Lopulta näin hänet. Näin hänen tapansa kantaa itseään. Hiljaisuus, kärsivällisyys. En vain tiennyt, mitä se tarkoitti. Hän katsoi häntä. Sekoitin nöyryyden heikkouteen. Ja kun hän ei taistellut takaisin, näin sen syyllisyytenä, koska jossain matkan varrella aloin uskoa, että se, joka oli kuuluvin huoneessa, oli luotettavin. Claire ei vastannut heti. Lopulta hän sanoi, me kaikki menemme joskus harhaan. Albertson antoi kuivan naurun. Hän ei mennyt. Claire hymyili pehmeästi. Ei, hän ei mennyt. Kun hän kääntyi lähtemään, Albertson kutsui hänen peräänsä. Neiti Donovan. Hän pysähtyi. Kiitos, hän sanoi, että seisoitte, kun minä en. Claire nyökkäsi kerran, sitten astui käytävälle, jättäen tuomarin istumaan jonkin uuden ja tuntemattoman kanssa. Paino oppia liian myöhään, mutta ei liian kadotettuna. Alakerrassa Ben ja Ethan kävelivät hiljaa oikeustalon aulassa. Toimittajat olivat siirtyneet kadun toiselle puolelle, nyt kunnioittavan etäisyyden päässä. Muutama vanhempi mies, jotkut sotilaspuvuissa, toiset haalistuneissa flanelleissa, joiden olkapäissä oli taistelulappuja, seisoivat hiljaa löysässä muodostelmassa uloskäynnin lähellä. Yksi antoi pienen nyökkäyksen Benin ohittaessa. Ben palautti sen, kuten sotilaat tekevät sanattomasti, merkityksen täyttämällä katseella. Ethan katsoi isäänsä. Sanoiko tuo tuomari koskaan anteeksi sinulle? Ben pysähtyi. Kyllä, hän sanoi. Annoitko hänelle anteeksi? Ben ei vastannut heti. Hän ojensi oven ja piti sitä auki Ethanille. Ulkona ilma oli viileä. Ei kylmä, vain sellaista, joka herättää sinut. Kun he astuivat jalkakäytävälle, Ben lopulta vastasi. En antanut hänelle anteeksi häntä varten, hän sanoi. Annoin hänelle anteeksi meitä varten. Ethan katsoi hämmentyneenä. Mitä tarkoitat? Ben kyykistyi hänen viereensä, asettaen käden hänen olkapäälleen. Jos kantaisin hänen virhettään mukanani, siitä tulisi minun virheeni, ja sitten välittäisin sen taakan sinulle tietämättäni edes siitä. Ethan ajatteli sitä. En halua kantaa jonkun muun virhettä. Ben hymyili. Juuri niin. He jatkoivat kävelyä, eteenpäin. Pieni joukko oli kokoontunut yhteisökeskuksen eteen kadun toisella puolella. Veteraanien tukijärjestö oli pystyttänyt pöytiä kahvilla, lentolehtisillä ja kyltillä, jossa luki, seisomme niiden puolesta, jotka seisoivat meidän puolestamme. Ben tunnisti muutamia kasvoja, tuttuja mutta heikkoja. Hän oli kohdellut heitä kunnioittavasti paikallisella klinikalta, auttanut heitä navigoimaan veteraanivaatimuksia tai erotuspaperityötä, kun kukaan muu ei olisi tehnyt. Hän ei ollut koskaan kertonut heille itsestään, vain kuunnellut, auttanut, siirtynyt eteenpäin. Nyt he olivat hänen vuokseen. Hän ja Ethan ylittivät kadun. Joku ojensi hänelle kahvikupin. Toinen taputti häntä hellästi olkapäälle. Pidit linjan, veli, yksi mies sanoi. Ben nyökkäsi. Ei, en vain antanut periksi. Ethan istui jalkakäytävän reunalla muistikirja sylissään. Hän alkoi piirtää uudelleen. Tällä kertaa hän piirsi nuijan kahtia halkaistuna ja sen alle sotilas seisomassa lapsen käsi kädessä. Sivun yläosaan hän kirjoitti, joskus vahvin ääni on se, joka odottaa puhuakseen viimeksi. Takaisin kammiossaan Albertson nousi lopulta penkiltään. Hän käveli huoneen kaukaisimpaan nurkkaan, missä pölyinen kehys roikkui puoliksi unohdettuna.
todistuspalveluksesta hänen nuorina lakimiespäivinään armeijan oikeudellisessa joukoissa. Hän otti sen alas. Ensimmäistä kertaa vuosiin hän katsoi sitä, ei ylpeydellä, vaan päättäväisyydellä. Sitten hän teki jotain odottamatonta. Hän nosti puhelimen, soitti osavaltion oikeusetiikkakomissioon ja pyysi virallista sisäistä tarkastelua käytöksestään. Ei siksi, että kukaan olisi vaatinut sitä, vaan koska kukaan ei vaatinut sitä. Ja juuri se oli ongelma. Valokuva ilmestyi paikallisen uutisverkkosivuston 2 tuntia istunnon päättymisen jälkeen. Se oli rakeinen, hieman keskeltä poikkeava, selvästi puhelimesta otettu, mutta se ei tarvinnut kiillotusta, koska siinä oli totuus. Kuvassa kenraali Dana Brooks seisoi täydessä valmiudessa täpötäynnä olevassa oikeussalissa tervehdyksessä. Hänen edessään oli mies siviilivaatteissa, taitellen kätensä otsalleen vastatervehdykseen, vaatimaton, yhä maadoittunut. Hänen vieressään seisoi 11-vuotias poika lenkkareissa ja liian isossa takissa, katsoen ylös silmillä täynnä ylpeyttä. Kuvateksti oli lyhyt. Kenraali tervehtii yksinhuoltaja-isää oikeudessa. Käy ilmi, että hän on sankari. 84 tunnin sisällä kuva levisi virallisesti. Ei siten kuin julkiskohina. Ei kuten skandaali tai raivo, vaan kuin jaettu rukous, hiljainen, kunnioittava, syvästi tarvittu. Pienessä Montanan kahvilassa veteraani nimeltä Ray istui kyyneleet silmissään, kahvi kylmä. Hän ei ollut puhunut palveluksestaan vuosiin. Sinä aamuna hän tulosti artikkelin ja kiinnitti sen VFV-salin seinään painonapilla ja tärisevällä kädellä. Ohiolaisessa lukiossa opettaja käytti tarinaa kansalaisopin keskusteluun urheudesta ja nöyryydestä. Takana istuva opiskelija, jonka isä oli ollut määrättynä suurimman osan hänen lapsuudestaan, nosti kätensä ja sanoi yksinkertaisesti, sitä todellinen vahvuus näyttää. Etelä-Carolinassa 70-vuotias leski kirjoitti kirjeen paikallislehteen sanoen, että hänen kuollut miehensä, vihreä Barrette, oli kerran maininnut miehen nimeltä Dawson, joka kantoi enemmän kuin kukaan mies pystyisi. Hän luuli sen olevan hän. Arlingtonissa pieni joukko sotilaita jätti yhden taitetun Amerikan lipun hautakiven päälle. Sen alle oli laitettu viesti. Niille, jotka tulivat takaisin hiljaa, ja sille, joka viimein puhui. Mutta Ben Dawsonille mikään siitä ei ollut niin tärkeää kuin palata normaaliin. Istuntoa seuraavana päivänä hän palasi pieneen yhteisöoikeusapuun, jossa hän vapaaehtoistyöskenteli osa-aikaisesti auttaen veteraaneja, yksinhuoltajia ja senioreita navigoimaan papereissa ja oikeuslomakkeissa, joita useimmat ihmiset pitivät liian sekavina vaivautuakseen. Hän ei maininnut kuvaa, eikä vastaanottovirkailija, vaikka hän katsoi häntä nyt eri tavalla. Ei kunnioituksella, vaan ymmärryksellä, hiljaisella kunnioituksella, joka sanoi, olemme aina ihmetelleet, miksi et koskaan puhunut itsestäsi. Nyt tiedämme, että sinun ei tarvinnut. Ethan palasi kouluun samalla viikolla. Kun hän astui luokkahuoneeseensa, kukaan ei pilkanut häntä, kukaan ei kuiskannut. Sen sijaan Mrs. Langley oli tulostanut hänen muistikirjasivunsa, sen jossa luki "Uskon isääni", ja asettanut sen pienessä kehyksessä seinälle lähelle Amerikan lippua. Se ei ollut näyttävä, sen ei tarvinnut olla. Välitunnin aikana Marcus, sama poika, joka oli pilkannut Ethania viikkoja sitten, istui hänen vieressään keinulla. Veli näki videon, että hän mutisi. Hän sanoi, isäsi on todellinen sankari. Ethan potkaisi likaa. Hän on vain isäni. Marcus nyökkäsi. Joo, se on paras osa. Northwoodin oikeustalossa tuomari Trent Albertson istui ensimmäisen etiikan arviointinsa hiljaisella päättäväisyydellä. Hän ei torjunut, hän ei selitellyt, hän sanoi jotain harvinaista hänen asemassaan olevalta mieheltä. Tein väärin, en tunnistanut sanojeni kustannuksia, ei vain laillisesti, vaan inhimillisesti. Arviointilautakunta ei ollut odottanut nöyryyttä. Se sai heidät kuuntelemaan tarkemmin. Claire Donovan, Donovan sen sijaan, naisiaan sai ylennykseen. Kuulopuheet hänen käytöksestään istunnon aikana saavuttivat osavaltion lakimiesliiton ja kuvernöörin toimiston, mutta hän ei juhlinut tunnustusta. Sen sijaan hän käytti huomiota uuden ohjelman käynnistämiseen, ilmaisen oikeudellisen tuen veteraaneille, jotka navigoivat epäoikeudenmukaisissa syytteissä, sakoissa ja systeemissä esteissä. Hän nimesi sen Dawsonin suojaksi. Ben oli kauhistunut kuullessaan siitä, mutta Claire vain hymyili ja sanoi, opit meille jotain, mitä mikään päätös ei koskaan voisi tehdä. Mitä tulee kenraali Dana Brooksiin, hän palasi Fort Louisiin. Hän ei antanut julkisia lausuntoja.
Hän ei esiintynyt aamuohjelmissa. Hän kieltäytyi kaikista haastatteluista, mutta hänen työpöydältään jaettiin hiljainen sisäinen muistio seuraavan viikon aikana, ohje hänen pöydästään. Välittömästi voimaan astuen protokollarajoituksia koskien veteraanien identiteetin tukahduttamista erotuksen jälkeen tulisi arvioida uudelleen humanitaaristen poikkeusten osalta. Emme hylkää haamuja, jotka palvelivat meitä. Ei hiljaisuudessa, ei häpeässä. Hän liitti yhden kuvan muistioon. Lapsi pitelee isänsä takkia. Viikkoa myöhemmin Ben vei Ethanin puistoon. Oli lauantai. Rapsakka ilma, sellaista, joka vihjasi talvesta, mutta tuoksui yhä syksyltä. He toivat maapähkinävoileipiä ja istuivat samalla penkillä, jolla olivat istuneet monta kertaa ennenkin. Ennen oikeutta, ennen kuvaa, ennen tervehdyksen. He katsoivat ankkoja hiljaisuudessa. Ethan sanoi lopulta, puhuvatko ihmiset yhä siitä? Ben kohautti olkapäitään. Jotkut puhuvat. Välitätkö? Ben katsoi poikaansa. Ei, hän sanoi. Välitän siitä, että sinä muistat. Se riittää. Ethan nyökkäsi, sitten veti pienen esineen repustaan. Se oli napin läpi, pieni kotka, joka piti miekkaa. Kopio Delta-tunnuksesta, jonka hänen isänsä oli joskus käyttänyt. Sain sen kirjakaupasta viikkorahoillani, hän sanoi. Ajattelin, että ehkä voisit käyttää sitä. Ei siksi, että he tietäisivät, kuka olet, vaan jotta minä muistaisin. Ben piti sitä hellästi sormiensa välissä. Hetken aikaa hän ei puhunut. Sitten hän kiinnitti sen takkinsa sisäpuolelle, sydämensä yläpuolelle, missä kukaan ei voinut nähdä sitä paitsi hän. Täydellinen paikka sille, hän sanoi. Sinä iltana he valmistautuessaan nukkumaan menoon, Ethan pysähtyi käytäväkaapilla. Isi, voinko käyttää takkiasi jonain päivänä? Ben katsoi yli. Ehkä, hän sanoi hymyillen, kun olet ansainnut oman. Ethan hymyili, sitten sanoi jotain, joka sai Benin pysähtymään. Mutta en halua mitalleja. Ei, Ethan sanoi kömpiessään sänkyyn. Haluan vain elää kuten sinä, hiljaa, mutta todella. Ben seisoi siinä hiljaa, sitten hän sammutti valon ja pimeässä vain tuulen ikkunoiden harjaantumisen äänellä hän kuiskasi yöhön ja ehkä haamuille. Se on suurin kunnia, jonka olen koskaan saanut. Oli sunnuntai-ilta Northwoodissa. Aurinko alkoi hitaasti laskeutua puiden taakse, heittäen lämmintä meripihkan väristä valoa kaupungin laidalla sijaitsevan vaatimattoman kaksio-omakotitalon takapihalle. Ilma oli tyyni, lukuun ottamatta lehtien hentoa kahinaa ja naapurin koiran kaukaista haukuntaa. Pihan keskellä seisoivat Ben Dawson ja hänen poikansa Ethan, vastapäätä pientä puista lipputankoa, joka oli maalattu uudelleen viime keväänä. Huipulla vastikään pesty amerikkalainen lippu liehui kevyesti tuulessa, reunat terävinä, värit kirkkaina. He seisoivat rinnakkain, kuten olivat tehneet joka sunnuntai-iltana 2 viime vuoden ajan, valmistautuen laskemaan lipun ja laskostamaan sen huolellisesti. Siitä oli tullut hiljainen rituaali heidän välillään, jonka Ethan oli vaatinut aloittavansa koulussa lippuetiketin opittuaan. Mutta tänä iltana hetki tuntui raskaammalta. Ei synkältä, vaan täydeltä. Ethan piti lipun toista päätä, kun Ben löysäsi varovasti narua ja alkoi laskea sitä alas. Raidat painuivat kohti ruohoa ja nousivat sitten taas, kun he ohjasivat sitä yhdessä alas. Benin kädet olivat vakaat, Ethanin kädet olivat oppimassa. Kun lippun oli vapaa, he alkoivat laskostaa 18 tarkkaa kolmiota. Ei ryppyjä, ei kiirettä. Samalla tavalla kuin Ben oli opetellut vuosia sitten mieheltä, jonka nimi oli kauan sitten kadonnut muistista, mutta jonka kurinalaisuus ei ollut koskaan. Kun he pääsivät viimeiseen laskokseen, Ben painoi kolmion terävän reunan tasaiseksi ja ojensi sen Ethanille. Teit sen täydellisesti, hän sanoi. Ethan hymyili. Sanot aina niin. Se johtuu siitä, että se on aina totta. He kävelivät hiljaa kohti pientä patioa, jossa odotti puinen säilytysarkku. Ethan asetti lipun varovasti sisään, kuin sujauttaisi sen yöpuulle. Sitten hän kääntyi, kädet taskuissaan, silmät etäisinä. Isä, hän sanoi hiljaa. Joo, voinko kysyä jotain vähän niin kuin? Iso Ben istuutui kuistin portaalle ja viittasi pojalleen liittymään seuraan. Aina. Ethan veti henkeä. Miten tiedät, kuka ansaitsee kunnioitusta? Ben katsoi pihan poikki. Se oli kysymys, jonka hän oli kysynyt itseltään monta kertaa vuosien varrella. Aavikoilla, viidakoissa ja kaupungeissa, sotavyöhykkeillä ja oikeussaleissa,
hiljaisuudessa ja huudoissa. Hän kallistui eteenpäin, kyynärpäät polvillaan. No, hän sanoi, on helppoa kunnioittaa ihmisiä, kun heillä on kiiltäviä asioita. Merkki, univormut, hienot tittelit, mutta ne asiat eivät aina tarkoita, että henkilö sisällä sen ansaitsee. Ethan rypisti otsaansa. Joten miten eron huomaa? Ben hymyili pehmeästi. Siitä, miten he kohtelevat ihmisiä, joilla ei ole niitä. Hän antoi sanojen asettua hetkeksi ja lisäsi. Kunnioitusta ei ansaita kertomalla, kuka on. Sitä ansaitaan näyttämällä, kuka on, kun kukaan ei katso. Kun he eivät usko sen olevan tärkeää, kun siitä ei ole heille mitään hyötyä. Ethan nyökkäsi hitaasti ja kysyi sitten, niin kuin miten tuomari puhui sinulle. Ben pysähtyi. Kyllä, ja miten sinä puhuit hänelle takaisin. Ben hymyili jälleen, tällä kertaa heikommin. Juuri niin. Ethan katsoi kannen alas ja ajatteli syvällisesti. Joten kunnioititko häntä? Ben epäröi. Sitten hän sanoi jotain, mitä ei ollut koskaan ajatellut sanovansa. En kunnioittanut sitä, mitä hän teki, mutta kunnioitin sitä, että hän tuli takaisin ja myönsi sen. Useimmat vallankäyttäjät eivät koskaan tee niin. He istuivat hiljaa muutaman hetken. Ethan veti polvensa rintaansa vasten. Koulussa jotkut lapset tuovat edelleen videon esiin, ei pahalla tavalla, vain kuin se olisi tarina, kuin olisit kuuluisa. Ben nauroi. En ole. Tuolla hetkellä ei ollut kyse tunnetuksi tulemisesta. Mistä siinä sitten oli kyse? Ethan katsoi häntä. Todella katsoi häntä. Sinusta, hän sanoi. Kyse oli aina sinusta. Ethan räpäytti silmiään. Minusta? Halusin sinun näkevän, miltä näyttää seistä hiljaa jonkin puolesta. Pitää pintansa huutamatta, tietää kuka on, vaikka muut eivät tietäisi. Hän ojensi kätensä ja taputti kevyesti Ethanin rintakehän keskustaa. Siitä kohtaa mitallisi tulevat, hän sanoi. Aivan tähän, ei siitä mistä taistelet, vaan siitä, mitä kannat armollisesti. Ethan ei vastannut, hän vain nojasi päänsä isänsä olkapäätä vasten. He istuivat niin pitkään, ei sanoja, ei ääntä, vain tuuli, joka hyväili korkeaa ruohoa, ja viimeiset päivän linnut suuntasivat länteen. Jossain vaiheessa Ethan kuiskasi, eräänä päivänä, jos olen isä, haluan olla kuin sinä. Ben sulki silmänsä. Se oli se mitali juuri siinä. Se oli se, jota kukaan ei voinut takoa, väärentää, pilkata tai viedä pois. Siinä ei ollut nauhaa, ei kehystä, ei armeijan merkintää, vain pojan ääni hämärässä, puhuen puhtaimmasta paikasta, josta sydän voi kasvaa. Hän kietoi käsivartensa poikansa ympärille. Olet jo, hän sanoi. Talon sisällä iltauutiset suhasivat hiljaa taustalla. Ohjelmassa oli segmentti uudesta oikeudellisesta aloitteesta, joka oli saanut inspiraationsa Dawsonin kuulemisesta. Haastatteluja veteraaneilta, hänen kunniakseen nimetty uusi stipendi, yhteisökeskukseen rakennettava kunniaseinä. Ben ei katsonut, hänen ei tarvinnut. Hänen perintönsä ei elänyt artikkeleissa tai suosion osoituksissa. Se eli pojan vierellään, laskostetussa lipussa, hiljaisuudessa hetkien välissä, jossa luonnetta välitetään kuin laskostettua, yllään ollutta takkia. Kyllä, mutta ansaittua. Sinä yönä, kun Ethan nukkui, Ben seisoi ikkunassa kädet ristissä. Tähdet yläpuolella olivat teräviä ja selkeitä. Yksi niistä paloi hieman kirkkaammin kuin muut. Hän nosti kätensä hiljaiseen, näkymättömään tervehdykseen, ei taivaalle, ei muistolle, vaan yhä kehittyvälle elämälle, ajatukselle, että pienimmät kädet kantavat usein suurimpia totuuksia. Usko siihen, että ihmisarvo ei koskaan huuda ja kunnioitus alkaa kotoa. Ja kun talo hiljeni ja maailma unohti hetkeksi melunsa, Benjamin Dawson teki jotain harvinaista. Hän salli itselleen rauhan. Mistä katsot? Haluaisimme tietää, mistä päin maailmaa katsot. Voit vapaasti jakaa kaupunkisi tai maasi kommenteissa. Jos tämä tarina kosketti sydäntäsi, harkitse kanavamme tilaamista, jotta et menetä enempää todenmukaisia tarinoita, jotka kunnioittavat rohkeutta, ystävällisyyttä ja hiljaista voimaa. Kiitos, että vietit aikasi kanssamme tänään. Toivomme, että tämä tarina muistutti sinua, kuten se muistutti meitä, että ihmisarvon ei tarvitse olla äänekäs ollakseen voimakas. Pidä huolta ja näemme seuraavassa.